Terve, venekaveri on kierrellyt täällä Yamaha Centerillä tänään Vantaalla eri veneiltä ja seuraavaksi olisi toi Husky R8 vuorossa. Ja tämäkin on kiinnostava vene siinä mielessä, että kanavalta löytyy Yamarin crossin vähän vastaavista laitteista ja Silverin veneistä myös videoita, niin nyt käydään katsoa toi Huskin malli ja voi vähän vertailla sitten, että miten se poikkeaa niistä. Ja ennen kaikkea, että mitä se on syönyt. Mennään katsomaan. Hyvä, eli Husky R8 seuraavaksi. Kurkataan tonne alas vähän, miltä se siellä näyttää. Ei mitenkään valtavan poikkeuksellinen näköinen pohja. Että perus V-pohja ja vähän nousulistoja sinne on laitettu. Tää on ilmeisesti niinku alumiinin päälle laitettu tämmönen niinku teippi tai kalvo, miksikä nyt haluu sanoa. Se on tosi tyylikkään näköinen tommonen matta musta. Siellä tuossa on ainakin polttoaineen syöttö ensimmäisenä mieleen tai silmään. Tässäkin kunnolliset uimaportaat, missä tulee tää putki tänne ylös selvästi. Tää auttaa kyllä. Toki tässä on tämmönen kaide, mistä ottaa kiinni, mutta taas kerran kun ruho nousee vedestä, niin ei tarvi semmoista valtavaa kiipeilyä harrastaa. Et sit pääsee helpommin ylös, kun on jotain, mistä pitää kunnolla kiinni. Et ei tarvi tästä yrittää hapuilla niin sanotusti. Täältä löytyy Bennetin trimmilevyjärjestelmät. Moottori ei ole tässäkään veneessä kiinni, mutta voidaan tuosta listasta kurkata, että Husky R8 niin lähtee 225 Yamahasta ja 300 päättyy väliin ja 250. Että sit lompakon mukaan voi sit valita, että mitä haluaa, mutta ihan valtavaa hintaeroa toi moottorivalikoima nyt ei sit tee. Se on 88 500. Tuolla isommalla koneella ja sitten tää pienemmällä koneella ja sitten 390 950, että sen verran ero. Mennään katsomaan sitten. Kurkataas toi laatikko tuolta. Ekana perussäilytystilaa. Toisella puolella ihan samanmoinen. Tästäkään, niin no just tästä kyllä mahtuu niinku kulkea, tuohon on tommonen kaidekin laitettu, mutta varsinkin kun tää tämmönen varustelukaide on tässä takana kiinni, niin ei ole mitenkään helppo kulkea tuon moottorikaavon läpi tästä. Sitten se kulku on melkein tuolta peräsohvan kautta. Ja tähän ei ole nyt uurrettu mitään semmoista syvennystä, että mistä pääsisi kulkemaan, että sit se on melkein mentävä ton selkä noin yli, mutta tuohon on laitettu tommonen selkeä askelpaikka sit kuitenkin, että siinä on karhennus, mistä liikkuu, ja täällä on jalalle sijaa sitten täällä sohvalla. Mulle itelle tuli heti ensivaikutelma, kun tulin tähän veneeseen, että tää on hirmu selkeä, semmonen avaran oloinen kyllä, että ei ole missään nimessä yritetty tunkea mitenkään liian täyteen tavaraa. Se on kyllä ihan hyvä. Toki on tää iso venekin, että pitääkin olla avaruutta sitten. Mutta tällainen perinteinen uusi ohva laitettu taakse. Se on nyt täynnä patioa ja tavaraa, mutta tosi iso hyvä säilytystila, missä on sitten akkulaatikkoa ja trimmisysteemeitä ja muita teknisiä ratkaisuja. Tää oli mielenkiintoinen tämmönen niinku nivelsysteemi, tää saranointi ja pienet kaasuoset, mutta tosi miellyttävä käyttää. Tuosta penkkiä vähän eteenpäin, niin tässä se menee tuolta. Saadaan kurkattua tänne. Joo, siellä on samanlainen toi systeemi. Siellä on pari mukitelinettä. Isot ja hyvät säilytyslaatikot. Tää
täälläkin samanlainen saran ratkaisu. Sieltä löytyy itse asiassa pöytäkin tähän avotilaa laitettavaksi sitten. Tää me taidettiin kiukurkata. Ajokuomuja jos miettii, niin sieltä ne löytyy. Katsotaan se, että minne ne menee sitten. Tuossa olisi sen näköinen vipu, että sieltä. Ja löytyykin. Tosi selkeästi. Selkeästi ja hyvässä paikassa. Kiinnittyy täällä sitten tällaisilla neppareilla. Hyvin tyypilliset systeemit. Siellä on mukitellen, että tästä saa niinku selvästi isommat vesipullotkin tonne, mikä on tosi hyvä. Puolentoista litran limpparipullot. Tai sitten jos käy pyörähtään Tallinnassa, niin siellä on nyt semmosia isoja olutpulloja. Niin semmonenkin menee mukavasti. Selkeä ja hyvä paikka tässä kartan lukijallakin. Tää toi tämmönen säilytyslaatikko, missä on laturipaikkaa tuolla. Ja itse asiassa soittopeli löytyy täältä, mikä on aika jännä sijoittelu. Se on apukipparin hommaa sitten laitella humpat kohdalle. Täältä löytyy hyvä kyynärnoja ja loogisessa paikkaa kaukohallintalaitetta. Ja siis täälläkin on noille isommille buteleille sitten paikat. On pieni säilytyslokero sinne ja tuossa on hyvä tollainen syvennys, saa vaikka kännykän siihen. Moottorin systeemit näkee siitä ja karttaa voi tuijotella tuosta. Siinä on mukitelinettä ja täällä on ihan keulapotkuri laitettu tuollaisella joystickilla. Trimmilevyjen kytkimet. Vähän erikoinen tää ruori, mutta tosi makeen näköinen. Mutta tosi hyvän ajoasennon ja selkeän näkyvyyden saa kyllä tässäkin itselleen helposti muokattua. Että näistä penkeistä on samanlaiset kummankin puolen ja löytyy hyvät säädöt kyllä. Siellä on säilytystilaa ja täällä on samanmoinen iso laatikko. Näissä on jonkunlainen lukitussysteemikin kyllä. Täällä on tämmönen magneetti, mikä sitten jämähtää tonne aika napakasti kiinni. Ne pysyy kovemmassakin ajossa kyllä auki toi luukku. Tässä on nyt sitten vähän poikkeuksellinen, että ei ole ihan tyypillinen Bowrideri, että molemmille puolille yritetty laittaa penkkejä, vaan täällä on tämmönen, kans tämmönen niinku, no, onko tää nyt sit L-sohva, vai miksi halutaankas sanoa, mutta hyvä, selkeä, avonainen tila istuu. Et tietysti jos niinku useampi ihminen istuu toisella puolella, niin joutuu jonkun verran venettä trimmaamaan, mutta varsinkin jos sit on vaikka tällä puolella vielä takana useampi matkustaja, mutta en usko, että koituu ongelmaksi. Tuosta on kummallekin puolelle kuitenkin tuommoinen hyvä selkeä kulkuväylä, mistä sitten laiturille hypätä tarvittaessa. Sieltä löytyy kaasujousella varustettu laatikko täältäkin. Täällä on vähän erilainen systeemi kuin tuolla takana, että tuollainen perinteinen saranointi, mutta toimii hyvin. Iso selkeä säilytystila.
Siellä ei mitään laatikkoa ole erikseen enää tuolla keulassa sitten. Jaa, täältä löytyy sitten ihan tämmöset portaat, jos on vähän jyrkempi paikka, mistä rantautuu, niin nää onkin ihan kätevät kyllä. Silti on ihan hyvin tilaa köysille tuolla vielä. Sitten jos tosta portaita pitkin kiipeä, niin on tosi hyvät tällaiset hainevät kaiteet täältä, mistä ottaa kiinni. Tähän olisi ehkä jonkun lukitussysteemi voinut laittaa, koska tää jää melko pystyy tätä kaidetta vasta. Ja sitten jos vähän vene heiluu, niin oot tuolla toimimassa, nostais köysiä tai muuta tuolta, niin se voi tuntua ikävälle, kun tää tippuu käsille. Naapit on ihan asialliset, jos ei nyt mitkään liian isot kuitenkaan. Itse tykkään tästä lattiamateriaalista. Se on alumiini, mutta selkeästi haettu vähän semmoista sirompaa niin kuin tyylisuuntaa, että ei ole ihan niin krouvia turkkipeltiä lyöty tuonne pohjaan. Että on tuommoinen vähän niin kuin pehmeämmän oloinen ratkaisu. Joo, semmonen oli tää Huskin iso R8 Bowrider. On kyllä hieno vene tämäkin. Selkeästi huomaa niin kuin vähän nyanssieroja ja eri valmistajan ajatuksia, jos vertaa sitten Yamariinin crosseihin ja sitten taas ehkä boosterinkin veneisiin, mutta tietysti tää lujiten muovitettuna täältä sisältä on niinku lähempänä sitä Yamariinin crossityyliä ja sitten noita Silverin tiettyjä veneitä, mutta käy ihmeessä katsoa nekin videot, löytyy eri veneistä nyt videoita, niin on hyvä käydä vertailemassa. Mut ite kyllä täytyy sanoa, että tykkään tästä ihan erityisen paljon. Tää oli tosi miellyttävän oloinen avara ja tyylikäs vene. Mutta venekaveri jatkaa kierrosta täällä Yamaha Centerillä, niin käy katsoa muitakin videoita kanavalla ja nähdään niissä. Niin ei muuta kuin ensi kertaa taas. Se on moro!